Okei, eli aletaan katsoa, mitä tämä kamerapakkaus on syönyt. Eli asennushan aloitetaan sillä, että otetaan ensin laite paketista ja kiinnitään siihen antenni. Antenniasennuksessa otetaan täältä tämä keltainen tutti pois, joka suojaa tuota antennin kierrettä. Ja antenni kierritetään tälle kierteelle tässä. Nyt meillä on antenni paikallaan. Seuraavaksi meidän tarvii laittaa sinne muistikortti sisälle. Muistikortti ja SIM-kortin paikathan löytyy tältä kameran sivulta. Kamerahan toimii lähtökohtaisesti kaikilla pohjoismaisilla operaattoreilla ja pohjoismaisilla liittymillä. Hyvä vaihtoehto kameraliittymäksi on tämä meidän Purrell SIM by Elisa. Tässä on käytännössä kaksi liittymävaihtoehtoa. Purrell kuva ja Purrell video. Jos 4G-kamerasta halutaan kaikki teho irti, halutaan, että kamera lähettää myös videota, niin silloin kannattaa valita ehdottomasti tämä Purrell videoliittymä. Tässä on ulkokäyttöön tarkoitettu SIM-kortti, josta on valmiiksi otettu tuo PIN-koodin kysely pois päältä. Eli kamerahan tosiaan toimii kaikilla liittymillä, mutta sieltä kannattaa varmistaa siinä vaiheessa, kun liittymä hakee, että se PIN-koodin kysely on valmiiksi pois päältä. Ja SIM-kortti menee sitten tänne muistikortin viereen, lukittuu siihen. Ja seuraavaksi asennetaan kameran paristot. Kamerahan menee 12 kappaletta paristoja. Niin, nyt meillä on kamerassa paristot paikallaan. Seuraavaksi koitetaan saada se lähettämään kuvia. Eli siirretään valitsin tuosta tuohon setup-tilaan. Kamera avautuu ja seuraavaksi mennään tänne valikoihin, eli painetaan menu. Helpoin tapa aloittaa tämä asentaminen on liikkua tällä kursorilla tänne hammasrattaan kohdalle ja vaihtaa aluksi täältä alhaalta meille tuttu ja turvallinen suomen kieli. Noin. Jotta saadaan kamerasta kaikki ilo ja teho irti, niin vaihdetaan kelloaika. Täältä valitaan aikavyöhyke meille sopivaksi Helsinkiin. Ja sen jälkeen sivulle päin liikkumalla päästään tänne syöttämään reaalista aikaa. Ja kun päivämäärä ja aika on syötetty, niin tallennetaan se OK. Sen jälkeen, jotta kamera saadaan lähettää kuvia oikeaan paikkaan, niin liikutaan tuo hammasrattaan viereiseen lähetystilaan. Ja täällä kaikki lähettävät asetukset on jo valmiina. Ainut mitä meidän täytyy tänne lisätä, jotta saadaan kuvat tulemaan haluttuun sähköpostiin, on tietenkin se sähköpostiosoite. Tähän kirjoitetaan sitten se haluttu osoite. Näppäimistö tässä toimii vähän samalla lailla kuin vanhan Nokian näppäimistö. Ja nyt kun on saatu se vastaanottava sähköposti sinne syötettyä, niin painetaan tuosta menusta takaisin. Otetaan tuosta mallikuva, jolloin kamera kysyy, että lähetä kuvaa ja kysymysmerkkiä OK. Saadaan mallikuva taipaleelle. Nyt kamera lähettää sitä ja kuvaa lähetetty. Ja sähköposti tuli sieltä. Kamera on nyt käyttövalmis.